Terve! Minä lupasin esitellä teille eilen tuon helmikuun liveboxin. Me tosiaan tilasin tämän joulukuussa ja viime kuussa sain ekan paketin. Se on ihan jees, ei mitään hirmu esittelemisen arvosta, mutta tästä helmikuun boksista me tykkäsin tosi paljon, niin me ajattelin, että me esittelen tän teille. Ja tässä helmikuun laatikossa oli mukana 3 täyskokoista tuotetta, joka oli hirmu kivaa. Ja sitten 3 näytettä. Plus tässä oli miehille sitten ystävänpäivän lahjaksi pari näytettä. Ja jos lähdetään noista näytteistä liikkeelle, niin ensinnäkin tässä oli tämmöinen Eucerinin Aquaphor hoitovoide. Ja tämmönen 4 gramman näyte. Ja tää on erityisesti kuivan, ärtyneen ja rohtuneen ihon tehovoide. Minä olen käyttänyt tätä, tää on näin kivan pieni, niin huulirasvana ja sitten kynsnahavoitteena. Tää kulkee näppärästi mukana ja tää on ainakin tosi kosteuttava, mutta tää myös immeytyy tosi nopeasti. Ja hajusteeton, väri- ja säilöntäaineeton, eli sopii sitten myös tämmöiselle herkemmälle iholle. Ja no, minä olen tykännyt tästä, voisin ostaa lisää. Ja tää nyt ei ole mitään hirmu kallistakaan, että tässä oli hintana, että reilu 8 € maksaa 7 millin voidepurkki. Ja sitten oli tällaista. Eli John Friedan Full Repair Strengthen and Restore Shampoo. Ja sitten oli myös hoitoaine. Ja minusta nämä tuoksuu ihan konvehteille. Siis minä en ole vielä päässyt selville, että mikä konvehti näistä tuoksuu, mutta ihan semmonen hirmu tuttu tuoksu. Mukava. Ja nää tuli aika hyvää aikaa, koska mulla on hiusten valmennusprojekti käynnissä. Niin hyvään saumaan tuli tämmöiset korjaavat shampoot ja hoitoaineet. Ja nää suojaa hauraita hiuksia ja ehkäisee hiusten katkeilua ja latvojen haarattumista. Ja nää sopii myös värityille ja käsityille hiuksille. Ja tuo shampoo se vaahtoo hyvin, sitä ei tarvitse paljon ottaa, vaan on aina tämmöisissä kalliimmissa tuotteissa hirmu kiva. Ei mene niin paljon sitä ainetta. Ja hoitoaine selvittää hyvin takuut. Mutta ei ole tullut mitään semmoista ihan vau-kokemusta näistä, että en varmaan vaihda nykyistä merkkiäni näihin ihan jo hinnan puolesta, että näillä on 250 millin pakkauksella niin 10 € hinta. Mutta ihan kiva. Näissä oli 50 millin näytteet, että nämä kyllä riittää ihan jokin aikaa. Ja sitten täyskokoista tuotteista täältä löytyi tämä Garnierin Miracle Skin Perfector BB-voide, joka on varmaan kaikilla aika tuttu. Ja mulla oli sävyinen medium ja tää on tällä hetkellä mulle ihan liian tumma, että mä väristä, mutta pitäisi olla oikeastaan se vaaleampi tässä, mutta katsotaan, jos olisi sitten kesällä paremmin. Mutta tää on kivan tuoksusta ja tää on ihan hyviä arvosanojakin saanut aina kaikille kuluttajilta. Ja tää on varmaan kaikille sen verran tuttu, että me ei jaksa tästä nyt ruveta hirveästi puhumaan. Ja tää ei maksa kuin 13 € tuo 50 millin paketti. Ja tosiaan ihan mukava oli, että tommonen tuli tuolla mukana. Minä ainakin tykkään itse käyttää paljon BB-voiteita. Nyt mulla on käytössä tämmönen, tää on eBaystä tilattu 2 €. Tästä minä tykkään. Jos satutte
törmäämään eBayn ihmeellisessä maailmassa tähän, niin tilatkaa sille joku muutama euro hintaa. Sitten tuli käsirasvaa, Neutrogean Norvegia Formula käsivoide. Ja tää on semmonen, mitä me on pitänyt pitkään kokeilla. Ja kyllä nytten olen onnellinen, kun tuli ihan täysikokoisena. Tää 50 millin pakkaus pitäisi riittää 200 kertaan. Tää on semmoisessa tiivistetyssä muodossa ja alusta tästä oli hankala katsoa, että paljon sitä nyt pitäisi ottaa, kun tottunut vähän enemmän laittaa sitä rasvaa käsiin, mutta tuota ei oikeasti tarvitse kuin semmonen herneen kokoinen pallo, niin se riittää ihan hyvin. Ja tää on mukava, kun tää kuivuu tosi nopeaan ja sitten tää ei hirveästi tuoksu millekään, joka on kanssa plussaa ainakin, kun mulla tulee koulussa ainakin tosi paljon rasvaltua käsiä, niin ei sitten häirihe muita hajullaan, tuoksullaan. Ja tää voide sisältää runsaasti glyseriiniä, mikä lievittää sitten tuota käsien kuivuutta tehokkaasti. Ja no, mulla ainakin on ihan tosi kuivat kädet, niin tää on hyvä. Me on tykännyt. Ja koska tuo on tommonen 50 millin pakkaus, niistä on hirmu helppo kuljettaa sitten mukanakin. Sitten tässä oli mukana myös Carmexin Classic huulivoide. Sen minä kerkesin antaa eteenpäin, koska mulla itsellä on samanlainen, melkein samanlainen. Se ei ole tuo klassikki, vaan se on se kirsikan makuinen huulivoide. Ja minä olen siitä ainakin tykännyt ihan tosi paljon. Se hoitaa kyllä hyvin rohtuneet huulet ja se on tosi riittosa. Se on 7,5 gramman paketti ja on semmonen, että siellä sormella otetaan sitä purkista. Se on ehkä ainut miinus. Minä en hirveästi tykkää semmosista, koska en nuo ällöttää kaikki bakteerit sitä, mitä sinne menee. Ja se on kuluu tosi vähän ainakin mulla. Ja se on ihan perus tommonen halpaa. Sehän noin 3 € taittaa maksaa se yksi pakkaus. Minä tykkään enemmän sitä kirsikasta, koska tuossa klassikissa on joku semmonen tietty maku, mikä mulle tulee aina suuhun. Minä en tiedä mikä se on, mutta se maistuu tosi pahalle. Mut jos ei tuosta klassikista tykkää, niin kannattaa ottaa se kirsikka. Se oli tosi mukava. Ja sitten tosiaan tuli myös miehille pari juttua. Ja se oli ihan mukava, että pystyin antamaan poikkaverillekin välillä tämmösiä uusia juttuja. Ja yksi oli tämmöinen Schwarzkopfin 3D Mention. Ja tää on niin kuin sekä hiuksille että vartalolle. Ja mä tykkään ainakin tästä pakkauksen ulkonäöstä. Se on tosi kiva. Tää on 50 millin näyte. Nyt mä en tiedä missä se on se mun toinen kortti nokissa, vähän kävi sen paketin tunkemassa, niin mä en tiedä. No tosiaan ihan tämmöstä, ihan tämmöstä vihreätä. Ihan perus kivan tuoksusta. Ei oo Pete vielä testannut. En tiedä mitä tykkää. Ja toinen oli tuoksunäyte. David Beckhamin klassikki. Perusnäyte. Ja tämä on ihan... Minä voisin tuoksutella tätä vaikka koko ajan. Ja tää on varmaan seuraava tuoksu, minkä me tuun Petelle ostamaan. Et hänkin tykkäsi tosi paljon tästä. Suosittelen. Olikin meille. Tosiaan, siinä oli tää pakkaus. Pakkauksen teemana pinkki yllättäen ystäväpäivän kunniaksi. Ja tälle laatikolle me ansin 9+. Tää oli tosi mieluisa. Kiitos siis Limboxille. Ja nyt me otamme sitä. Ensi kuun paketti on mulla viimeinen. Saa nähdä jatkanko tilausta. Mutta tällä hetkellä näyttää ainakin aika hyvälle. Bye bye.